Joo, onko vähän speed on niin joo, nyt tätä vitun toimii tosiaan, joo. Oi, että vielä. Sitten vielä nopeasti meidän eeppiset Mario-äänet tähän. Tätä kuulen, no niin joo, kyllä tästä on vielä noin. Joo, kyllä. Tässä meillä on näitä, teillä on Don Donks, Makedu, sä oot itekin tässä tullut liveet, joo. Edes Sasa me ei tunne sitä laulua, apua, jonain päivänä. Mikähän se oli? Mä muistan, mä joskus vaan, kun mä tein noita, niin mä vaan kirjoitin jokin YouTubeen vaan joku chill sound, ja sitten mä vaan löysin toi. Jos mä sen joskus jostain vielä saan selville, niin mä voin kyllä ilmoittaa sen. Annasku pumppu moramon ristimödistyyn. Mä nyt toivon, että tästä tuli live, sitä ei vaan ala lagaamaan ihan huolella, koska se tuli viime live, niin sen oli vähän semmonen kusinen tilanne. Mä unmuten itteni täällä kahdella tosiaan, että älkää sitten sanoko mitään pahoja sanoja tai teidät kansellataan, onko selvä? Noniin. Joo, mä kerron, jos tää alkaa tos lagaa ihan huolella, niin ilmoita mulle sit. Mä en... Joo, tiedä. Se oli mun mielestä tosi hyvä se sun striimi. Se oli kyllä hyvä, mä en tiedä mitä sillä on. Yli sun viime striimi. Mä en jaksanut laittaa tota mun... Eppistää PNG-ukkeli tohon, koska vittu se... No mitä vittu? No se pilaa mun kokemuksen on sillä, että... On ihan paskaa striimi. Se pilaa sen kokemuksen sillä, että mulla ei enää kursori enää, kun mä pelaan minä, ja sit mä en vittu voi tehdä mitään sen peirisestä. Miks sulla ei kursoria? Mä en tiedä, mä yritän nettiä asetusta siihen, mutta en mä vittu, se muuta vaan yrittää jotenkin fiksas. Sit se onhan peirisestä, että mennä kiinventoon ja siirrät tavaraa, kun vittu sä tää on kursori. Mun pitää katsoa mun liveä, kun mä näen sen siinä. Mutta entäs mun näytelleen, se on ihan niinku peirisestä, niin... Mulla on ollut joskus sama ongelma kuin OBSn kanssa, musta liittyy jotenkin siihen, että Windows-kappere on joku huono paska olla. Niin kai se mulki jotenkin, kun täytyy siellä olla jotenkin sitten jännästi, mä en maa. Oh my god! Oh my god! Mun peli alkaa lakaa samoin, kun laittaa liven päälle. Oh my god, monta FPS tää on? 23. No ei se vaan tää. Oh my god, me saatiin heti tämmönen eeppinen kyber. Paitsi hetkinen, mä oon kyllä tuolta tullut. Mä menen hummu-chatti kattoo, että ei keksi tossa. Oi vitu. Ei se oo täällä. Eikö hetkinen, hei joo. Ei tässä mulla olekin. Au. Au. Vittu. Oliko vähän juusto? Tosi kyllä joku asiakka nimeä Gebab. Tosi epic. Oh. Bodytiimi on varautunut keksiin, no juu, on. Se on niinku, onko se vaan se tuu virus, mikä vaan leviää, niinku se vaan, että tulee kaikkelle. Tää vaan sekoilemaan. Katsotaan kohta, kun sillä on joku filosofia siitä, että sä oot sen vitun ukki. No tää, niinku mitä. Eikö hetkinen ole se, eikö mä haluan, että sä tehdä sen tälle. No niin, kiitos. Mä just voitin juuston, eli sä tappoi itseänsä, mutta ihan sama. No käytännössä silti tappoit. Joka mun piirissä lintää tänne. Voit enää. Ei saakeli. Tää on tää nettitrolli. Tää on tää tohtori. Joka on oikeesti slinko. Mikä se sulla? Tuo mulla on joku vittun akse. En mä sua saa vittu. Moro. Akse on vittu hyvä, mut sä et vaan osu sille. Mä heitän sen veikkiä. Ei mä jakso vittu. Ei vitsi oikeesti. Se vedededede aina tulee. Tuleeko se vedededede? Anna mun olla elossa. Joo, toisko aseita? Moro tuli liekki. Moro. Apteekki voitti pelin, kun on pakko saada Leovokiin. On. On. Mitä sä teet? Mitä sä teeposeet siitä? Ihme teepos. Mulle joskus kysyttiin, että haluaks mä tehdä Long Darksen peli vai haluaks mä teepose? Mä halusin teepose. Mä lupaan mulla enemmän tunteita tässä teepose. Ei se vitsis vededen, jätä mut rauhaan! Oikeasti, elää kiusaa mua. Se on vittu joku fanille. Se on fanni. Kohta laittaa teetkö video. Mä suostu uskomaan tyskää mun fani, vittu saa pelaa, joten ei se oo. Who is this guy? Mä en toivota, että mä en huomannu makeutus. Mä lähtyn nopein, kun näin kukaan lees mua päin. Mä kyllä haluun tänne, mä haluun kyllä nää myös. Mulla on sitä raketteen, mä ostin sitä. Vetäs. Mitä edävetyy? Moi, en uhkaile sua. Juu, et tuli vaan semmonen pikkunen viesti tonne, että just en nyt livetä, niin minä oikeastaan. Tykkisi sun playlist oli ihan paska. Edes kuunnella, mä vaan katsoin sen ekaan nimestä, sillä oli jotain Alan Veikke, mä vaan, juu, ei. Siinä meni makelu. Ja pumppu vittu pölli, se tapoi sit, oi vittu. Minkä tapoi? Mä tapoin makelun sit.
Aivan kuin pääsen pelaa, kun pelaan Bedrock Editionilla joku. Eks mukaan liito taas toimi Bedrockilla? Ei se toimis, koska vittu niillä on ihan täysin eri PvP. Ei kun niin joo. True. Rib. Ui helvetty. Anna mun olla. Miks mä otin chestplate, kun mä tota haluais käyttää? Niin kuka vitsi oikeesti? Vitsi piarlaa mun perään, sä et halua mua noin paljon, okei? Okay? Ja sit se vielä vittu liitetty! Siellä on joku vaattava Magedu, minä haluan sinun. Vittu, se haluaa minua. Oi. Mitä vittu toi on? En tiedä, mutta ois jättää mut rauhaa. Hetkinen mun oli, oi vittu. Onks vittu nää jotain healingia ja nää vittu... Nää suhtu. Oh my god! Nyt mä sain... Tridentia, että mä saan tää M-rockiksen spessukuok. Tuliko vähän kautta chatti? Apua, kissa sun apu. Jemi! Mitä vittu sä jäppäät? Apua. Se kun olin hetken aikaa iloinen, kun löysin legendaarisen Tridentin, ei se ottaa sitä chestistä, niin Omeis tulee krittaa mut sieltä. No niin. Kauhean niitä. Vittu, kuka tossa lentää? Huono pelaa. Omeis, aina on niin silloin, että se sun... No niin, tuli se vittu sama aika äsken perla, eli mun perässä siellä. Ei tullut kautsia-chatti, juu, ei tullut kautsia-chatti. Et sä nyt taas tätä bängiriä, sit sä laitat joku, missä on pelkkiä tai copyright-biisejä, tai ihan paska. Vittu, NCS on ihan paska, kuka ei käytä NCS enää vittu striimeissä, vittu legit. Se ei oo käyttänyt oikein. Se pumpun omakin on vittu, sen pumpun oma on joku 100 kertaa parempi kuin... En mä tiedä, mä oon nyt vaihtanut mun listaa 100 kertaa, mä vaan kirjoitan niinku Nintendo-musiikista. Mä kirjoitan vaan Happy Mario musiikista. Tää. Tai mä kirjoitan sen sille Mario, sille J-llä, että tällä... Mario-musiik. Hetkinen. Eiku vaan. Voisko se Omeisen sit tulla tänne alas, niinku... Se kuitenkin tappaa meikän, niin... No niin, mä menin ohjelmille. Haluutteko kautsen tänne, hän kysyi, pääseekö VS? No en haluan. Okei. Morjens, Marokon sitä käy, mene. Oi! Pyydetäks mä sen tähän meidän ryhmään vai mennäkö johonkin sairaalaan? Voidaan mennä vaikka sairaalaan, niin ei tarvitse vaikka säätä. No okei, no mennään sit kun tää matsi loppuu. Joo. Itse se on, mä ehkä sitten penaan, mä kyllä mä pelin sit siinä kohtaa. Okei, no niin, hymyttä. No niin. Mä ois mulla jotain vittu paskaa. Älä kato tykin DM. En kato. Herran jumal. Jou. Jou. Aistan pask. En halua. Tässä aika chillia meininki. Kova. Nyt mun peli lagaa uudelleen. Tuli vittu niinku neuron aktiveisi. Suoraan sydämestä se. No niin, tykillä on tämmönen kringe kapeli, tämmönen pingvini kapeli. Vitsi. Oh my god, kolmastakään. Oh my god, onko aito? Mikun peli nyki, oh my god. Ei, tuo varmasti keksi. Joo hei, katso noin sun partikkelit, ne lait tiputtaa mun FPS:ää joku 50 alaspäin, niin nyt on mun peli lagaa. Katso oikeesti sua päin, niin heti niinku oikeesti alkoi nykii vähän huolelle. Ai saatana, kuulostaa niin vitun perus. Mulla on onneksi partikkelit kaikki pois. Joo, tos mä voin itekin laittaa pois. Mulla on oikeesti nyt mahis. Joo, saako Omeisesta tosta mun vierestä chestistä oikeesti jonkun Tridentin? Tää on ihan vittuun skuffet peli niinku. Jos siis omistat, joo, jos omistat maailman isoimman levelin, niin saat aina Tridentin niinku. Ei jumalauta. Siis se on se filosofia. Saatana, Omeisen sä oot homo, tiesitkö? No toi on kyllä niinku oi. Sä olet Ruotsista. Oi vittu. Voi vittu! Omeisen sä et halua mua näin paljoa vittu. Vittu kaikki haluu sut vittu täällä oikeesti. Haluaisin kotona jäädä myös. Mä oon saanut lukea nää. Sit kun on kotona, niin pitää kyllä tulla teidän kanssa pelaamaan tätä joko päivä. Joo! Ei! Et sä mukaan halua koonostaa pelaamaan tänne sun kanssa? Haluu. Noni. Sä ajattelet joku tykkillä. Ei, milloin mulle assyliput? Assyliput? Vittu, mikä se sellainen? No niin, nyt sä et vittu enää haluaisi tulla sinne. Kyllä mä sinne tulee, mutta me vähän mietitään, kun mennään tyyliin ottaa joku päivälippu sinne, koska... Ui, pöri. No ainakin jotain konepaikka. Mene sinä konepaikka. Aika väkisin.
Joku se sisällä on varmasti. Sun mä mietin kaks kertaa, mä aloin vaikka kelaamaan sille, että kumpi, että käyks mä vaan seuraavaan, vaan nyt tunnen. Tää oli kyllä hyvin meni. Joo, mä vähän... Katsotaan Discord DM, siellä on bängiri. Joo, siellä on jotain Alan Wakea taas niinku. Opin jotain uutta, eli tonne sisälle voi mennä. Et sä vittu sano, että Omeissa saa taas vittu ekasta saatana chestistä tridentti. Kyllä se saa. Siis tää peli on niin vittu, ei saatana. I consider you as a op. Missä täällä on kaikki pelaajat olen joku? Mä lentii tonne selvään. Kuka tää se on? Ootko nyt laskeutua? Ja Oome se kuoli sen tridentin kanssa. Tuon aika älä. Läppä nyt tänne. Vitti mua tridentille. Ah, se voitti. No niin, se on vähän kiva. Maksan sulle euroa. No okei, okay. Mä käyn kattoo mikä siellä on. Jos siellä on yksikin tuu joku NCS-biisi, niin, tai joku mistä mä en tykkään. Joo hei, tälleen tykkihän baitoja, mä oon käyttänyt tätä toista listaa. Mikä Undertale soundtrack? En ala kuuntele mitään soundtrack. Undertale, vittu ei. Se on liian overused, vittu striimessä jokaisen vittu. Koska tää Animal Crossingin sit seuraava. Joo. Ei vittu, sehän on musta. Sitten mä tykkään, kun noin Spotify-lista. Mä haluan, että tulee puoli tunnin välein, että joku, että osta Spotify Premium, vittu. Sitten mä oon silleen, ei. Kuuntelet tällä hetkellä Spotifyn ilmaisia versiota. Tulee joku Anna-Liisa vähän 2 kilometrin päässä. Mun lemppari oli oikeesti, mä sain Spotifyssa. Tää on siiksu, voi vittu. Ota yhdessä vaan Spotifyssa, limppuvoiden mainoksia, se oli kiva. Oho. Onko tää keskustelu espanjaksi? Ne, ui vittu, espanjaksi. Joo, vittu, se oli espanjalaiset. Ne on vähän bängereet. Tulee vähän out of nowhere. Mä täytyy olla mitään. Nyt melkein kuuntelin ihan mielellään. Joo. Ei oteta siksua tänne. Mä en halua sitä tän. Okei, ei oteta siksua. Alaikäinen. Eikö mulla kaikki nyt alaikäisiä? Patsi makkaroidu. Mulla on me kaikki alaikäisiä. Tuliko ihan ju. Siksi on näytti hyvin surulliselle, kun sä ei kerännyt tappaamaan. Joo, tattuko siksu itse heti kun meikä kuoli? Ei jumalauta. Niin kauan päästet aikaan samaan matsiin. Siis sä et vittu voi sanoa, että jokaisesta chestistä tulee pelkkää shoveli. Joo, sulla oli joku RS-verti, mä en edes tuu sinne. Nyt kattelee mä. Sä voisin kyllä ottaa noita sit. Legit! Tuva! Otetaan noin. Ei saatana, tuo tekee liikaa damagea tuo. Joo, tuletko sieltä jonkun sun netteritä aksen kanssa? Netteritä akse, ok. Make sense. Onko täällä sitä vittu ruokaa? Aha, et sä niinku one hit, okei. Okay. One hit, mä oon... Se oli itse, anteeksi, mutta joudun valitettavasti nyt huomauttaa, että se oli kyllä... Anteeksi, mutta hän oli siinä huomauttaa vitun Kaapo from vitun hullumpi yläaste. Oi. En mene mitään DTM, vittu se on ihan perisestä. Tai no, en mene ihan perisestä. Et sä vittu jaksa, että... Kato DM. Sä oot spämmit. Ui vittu. Liukkonen. Ehkä mun perisestä taas kaksuttaa, mä sain ne kolmosotta. Hän haluaisin huomauttaa, että sinun puhekykysi kapasiteetin takia... Hän haluaisin huomauttaa, että sinulla ei oo... Äiti sanoo, no niin hei modit vittu Viibemutelle, se haukku. Eti ku... Oikeesti tää on niin... Tuo aika. Mä niin tykkään alkaa spämmiä sulle näitä musiikkia. Kannattiko lukee se ensimmäinen viesti? Nyt niitä tulee joka päivä tai paskoja. Nyt tulee joka päivä. Kato, kuuntele, että tää on mun lempipiste joku ristiräppää ja vittu. Hei hei, kuntopiiriin vaan! Sitten se tulee tätä, hei, ootko koskaan kuullut ennen näitä? Sitten se tulee muumi musiikkia, vittu. Niin. Vittu. Ui vittu. Ei itse vielä. Ei vielä. Vittu, mä en oo silloin tuun. Mä piti ottaa niinku vetää toi mun golden apple, kun mä vittu tuun sun luokse, mut näin sit vetää. Tohtorin parkourkisa. Parkour. Missä on tää viimeinen äijä? Mitä hemmitä tuo? Ei, tää ei se on viimeinen äijä. Ei ees oo.
Kuka täällä on ai juusto on 255 level. En ees vittu tajunu. Mitä helvet? Ihan oikeesti. Tästä vasta niinku nyt. Joo, tajuun sen. En mä tajunnut katsoa sen levu. Mä ajattelin, että se on varmaan joku sama level kuin työ, mutta se on vissiin ihan pikkusen isompi. Ei, chillaa veli. Ei, kyllä kuole! Vittu. Miksi Xbox on 23 levu? Me vittu. Se on pelaan. Miksi se on pelaan? On mäkin 23. Ai helvetti. Sä osaatkin pelaa. Wow! Onko tu se? Vittu, siksi se tulee olemaan niin vittu mun perseessä kiinni seuraavaksi. Ai vittu, kyllä mennä varo. Tarvitteko Herobrinen apua tällä hetkellä? No niin, onko se Siksu? Ei tarvitse. Eiku, onko se Keksi? Ja mitä tässä on? Eikö nää näet zombeja? Voi vittu. Oliko Keksi olla autilla tässä? En mä tiedä, joku Herobrinen tänne tuli vittu vissiinkin. Tää kuulostaa vähän Keksille tubionista. Ai helvetti. MS Shoecraftin nimi oli joskus Herobrinen. Jaa. Se on vasta tullut siellä. Mä kumpi sä nyt oot. On tullut jollain sanakolla. Muista mä yritin selittää sille, että miten on olemassa muita kanavia. Joo, äläpä tulee nytten sieltä. Minkä nimi on Herobrine, mutta sen mielestä ei ollut. Ouu, meises. Joo, sinne ala. Ota sille muun teeksi. Näetkö mun viestiä? Ai vittu. Mä en kuvi. Siis mitä viestiä tarvitsee täällä pelissä vai? Vai niinku... Ettekö tiedä mua? Missäs tää Siksu mies nyt? Kuka on Herobrine? Ootko sä niinku keksi? Siksi ruokin kuittaisi, että sä voit olla siihen sun matsiin. Ei jumala, ei se soo tällä. Lähtikö sä vaan? Mä vaan lähtin. Hei, täällä on Aiton Dream meidän pelissä. Muistitko Junkeman? Okei. Okay. Ei olekaan vissiin keksi. Mä siellä ei Junkeman ole keksi. Ei, se ei ole keksi. Joo, hetki, mulla on tuolla. Se on joku ihan... Junkeman nimi kuulostaa tutulta. Se on aito ihminen. Se on ollut mun lives usein. Tai no ei usein, mutta tämän välin. Oh my god. Hei. Juuri näin kyllä. Tässä on simsalapim, joo, mennään tästä vähän. Joo, siellä on joku vitun legemiekka, miksi mä tulin edes haastaa sitä tänne, en tiiä. Joo, vittu se ei saatana, ei näin. Vittu, mä arvot tapoin itse. Tiedän alkuessa PIP, vaikka en oo memberi. Joo, no se servo onhan kuollu, niin mä tiedän, onko se niinku... Joo, Steppe ei ollutkaan maailman parhain servo opener. Sillä muutenkin on whitelistinen, onko sillä mitään väliä? Niin, sillä on whitelistinen, ei sillä mitään väliä. Plus, niin, se on vähän vittu se, kun me, emme tiedä paljon, kun mä saan kertoa Makedulle, mutta kun siinä on nyt suunnittelussa se joku endeventti, niin vittu, sitäkin on kohta 3 viikkoa suunniteltu, eikä mitään tai eteenny. Sitten mä lähdin vaan sen kiskan tervulta, kun mä en jaksanut, kun Steppe pingas ostaa Jalnyristä riimistä. Muutenkin, siellä sanottiin, ettei saa mainostaa mitään muuta kuin SMB-kontenttia, niin se ei ollut SMB-kontenttia, niin mitä helvettiä, sitten rikkoo sääntöjä siellä, niin... Niinpä, sitten rikkoo sääntöjä, alkujen kuolema, eikä eipä vaan... Tuo ehkä tringeä on sit. Ja mä eikä jäkkiä. Tulee äiti huoneessa. Ei, ku... koira. Aa. Tuliks konsta kät sinne sun? Voi vittu. Wa wa. Mä nyt tuun kuolle tässä Voldemagea, kun mulla on koira sukyssä, mutta... Womp womp vittu. Minkä rotun? Chikatka sitä. Staffi. Chikatka, chikatka. Tällainen koira. Ei kerkeä nyt mitään tuhot pelaajat. Peli kesken. Ei pystyy. Peli kesken, eikä tätä voi pausettaa. Joo hei, mieli pitäis siitä, että mun seuraava video on Roblox-video. Vittu. Jos mä pääsin mukaan, niin siinä vaiheessa on fine. Se kuvattiin eilen. Niin. Voi vittu. Pelattiin hassua peliä ja sit tuli eri tavalla. Joo, se oli ihan vitu hauskaa. Mä tiesin tosi paljon. Okei, so guys, now I'm gonna be in English. Joo, se meni siihen, että mä pitunin aina, kun siitä oikeesti
osas pelata ja vittu pumppu saas itessä ullokanoi ne kaikki yöt, mut sä et silti niin. osannut. Niin, yeah, pumppu sano meille, et mitä sitten ette tee, aivas veri päätä, että game pikas. Generaattoreille, vitsi ruikku pumppu, nyt kuule kuole saatana. Niin. Vittu, you fucking asshole, I play Bedwars pikas, oh my god. Vittu. No nyt lähtee koira. I change name to Herobrine because I just like Herobrine. Okei, okay, nice Herobrine. I get that. Tuliko sulle nyt joku niinku oikeesti? Tykki told me to speak English about 5 minutes, so... Well, Tykki can go fuck himself, vittulekin oikeesti. Now here's gonna come some PewDiePie people because I speak English, so YouTube is gonna say that go watch this stream because... Here's a... Tulee tää oikeesti jotain international tyyppää vittu puhumaan tätä streamia, kun ne oikeesti luulee, että sä oot joku englantilainen. Masterclass, he's gonna come to my stream now because I speak English. He's gonna ask, that, do I want to host some events in his stream? Then I say no, because you are so fucked and... Do you want to... Eikö mua kiinnostaa, että joku saa joku muuttohaukka achievementin, bro? Muuttohaukka. Magelu. Voiten. Mietipä sitä. Hello, I've discovered your very international channel. Very cool gameplay. Oh shit, now. Ban that guy. Ban that guy. It's one of our mods. Very. Nyt voi ottaa vihdoin sen Rasmuksen näin, niin se ymmärtää jotain. Yeah, you can take Rasmus. VG. Vaat sit se jo ollaan. Varmaan nukumassa. Mitä Kautsa sano? Did Kautsa say bad word? I didn't hear. Oh my god, pupu. Maket... Vittu. Everyone goes spam to Maket DM that he should make a video because he hasn't done any video for a long time. Actually, in a few weeks now, so I think he's dead channel. Yes, he hasn't made that vittu collab doctor yet that he has forgotten because and go to say that... Actually, go to say that same with the doctor because he hasn't done any video for a year and he has 5 videos to make, but he's so fucking lazy that he doesn't want to edit his videos because he's so fucking lazy. So yes, go say it to tohtori actually, joo, never mind. Hello Veikkuts, I have a challenge, I have to speak English about 5 minutes, so don't get fucked because I speak English now. I come back soon, okei. Okay. Eikö saanut kuunnella sua? I'm not sure has there gone any 5 minutes now, so after this game I start to speak Finnish again. Simsalabing. I think he's gonna kill me because Your next challenge is speak Swedish. Ei, fuck, I knew that was gonna come, okay. Hey son, YouTube, jaa, kannas peenä, vii Minecraft. No ei vittu, en ala. Mä tykkään vittu, miten sun koko puhetyyli muuttuu vittu samalla niinku. Hei son! Heti tuli tämmönen, son. Niin. Hei sanolla. I shall now subscribe to your channel for more international videos. Better not disappointed me. What the hell is this? Juu, vittu. What the hell is this? Vi. Tähän muuta kielellä. Da. Spateruski. No juu. Da, vittu. Da. Kamera, Jonas. Da. Jaag. Da, vii. Jaa, gonna open test. Oi nei, golden boat. Oi nei. Surströmming. Jaa, jättebra. Norjalaista. Nordic motherfucker. Surströmming ei oo. Oi, sehän on se vitun paskas vedu. Oh my god, mä sanat superraketteja 2. Nyt lähtee meikä näyttöön. Vittu. Oh, Lenke Tridentti! Oh my god. Mitä lähtee moro? Onko se Lenke Tridentti? Mitä tässä oikein tapahtuu, että onko se Lenke Tridentti? Vittu, minulle tuli yhtäkkiä tämmönen. Menikö tunteisi? Vittu meni. Kö? Tuli tollanen... Tollanen oumeisessa aksentti. Tolleksi kuulosta. Niin.
Niin kuulostaa vittu varmaan. Mäke dyytusta. Mä en oo vielä perään, mä en ole valmis. Mä ootan, mä tuun takas mun, mä en ollu vaan valmis, tiiä. Mitä vittu sä? Ai sä oot siinä vittu. Ai vittu. Meillä on huone. Ai sä oot siinä. Ei vittu! Ei vittu. Hetken rauha. Nyt pitää kyllä tehdä joku hauska soiratti, kun pumppu puhuu vähän englantia. Hahaha. Oi, Dryden. Jaak, Speekkale, very good English. Speekkale, vittu, se on speelare, ei jumala. Mitä vittu Jaak Speekkale? Vittu. En mä vittu, hei, mun ruotsi oli nelonen. No vittu, mulla oli mikä kuto, ei kun vittu, oliko se kutonen vai vittonen, en mä muista. Hetkinen. Mulla oli vittu, päättötodistuksessa varmaan. Kumpi on parempi, legemiekka vai normitridentti? No mikä vittu sä siinä oot? Hei, mun chestplate, mä haluun tuonne, en mä muut halua. No, mä voisin ottaa tätä tridentin täällä. Ei nyt vastakaa mun kysymyksiä, kumpi on parempi, legemiekka vai normitridentti? Ei vittu. Normitridentti. Okei. Okay. Ei vittu. Ihan helvetisti enemmän tavalla. Joo, vittu Liukkonen tulee sieltä ihan täysiä, kun meikä on joku louhela täällä. Apteekki, älä tapaa. Joo, mun jahtaa kuin kaksi äijää täällä. Missä kaikki on? Täällä on kuusi pitää, jos mä en nyt yhtään. Nyt lähtee kake YT, vittu mikä tää on, eiku. Eipä lähe, kun Liukkonen on täällä näin ja meikadelaa sinne. Kun mä mainitsin sut äsken omalle käyttäjälle, ajattelin vain ihan jaksaa muita, jakaa muita tyyppejä, jos multa tulloo. Et sä vittu siis, mä tuun vittu apteekin selkeä, vittu makedo tulee meikän selkeä. Niin. Niin, joku villikö vähän tänne, vaan saa... Mä kyllä ajattelen ekan tapaa. Muuttee sille muuttee. Joo, itse tähän muuttee. Ei villikö ansaitse tällaista elämistä. Mit? Koitin muuten pari päivä sitten, se tuppaa Stream Deckiä. Se ei vähän siihen, että mulla ei mitään hajua, että miten tää niinku pitää yhdistää. Eikö se pitää olla tässä joku se Ei, kun siis mä en tiedä, miten tää pitää niinku yhdistää koneeseen. Mitä? Eikö siinä mitään huomioon? Siis sinä ja sun netheritä miekkas. Mä oon vittu kiivimiekka! Oliks toi kiivimiekka? Niin vitusti? No, kun mä krittasin sulle armoreen. Eikö siinä oo siinä Stream Deckissä mitään siis vittu, semmoista? Siis tää piuha, mihin tää pitää niinku yhdistää, on vittu täällä sisällä. Niin en mä saa tätä mitenkään tonne vittu survottua. Vittu, mä olin ihan joo, helvetin. Joo, mä näin 0.5. Näin. Kiinni vittu, nyt ihan vituttaa kieltä. Mä olin tossa alkufightissa 3 HP. Lähde nyt vähän vittu, koska tämä live-lähetys on vitun tyylissä. Okay. Joo, se on syy johtuu näistä sun koko muista. Vittu, sun vessa on vaan kadonnut. Mut se menee vaan paskaan. Niin, mihin sä sitten vittu kävelet? Oliks tää tarkoitus olla joku niinku... Niin mikä se vilky viimeistä striimi oli, että striimi loppuu, kun joku puhuu jotain chatissa, niin pari tuntia tai jotain. Bro, mun koneen näytön ohjain posahti just. Alko nyt taas toimi, mitä vittua. Mä en tiedä, onko se surullista, että se kesti pitkään vai onko se ihan... Kyllä se on aika surullista, että se kesti pitkään. Moro mumma, mitä mennä. 2 tuntia. No on toi nyt ihan vituun surullista. Mioks. Niin kävi itse vaan sanoa sinne moitu, lopettaa se oli. Meen, näytön ohjain posahti just noin, koska se on vittu normaali, se vaan posahtaa noin. Se on siis mun näytön ohjain posahti, kun mä vaihdoin CSS-resoluutio. Mitä vittu? Siis sen jälkeen se vittu vaan alkoi bluescreen elämää. Mitä vittu? Mutta se olikin joku vittu, melkein yhtä vanha vittu näytön ohjain kuin tämä on, niin se oli ihan ymmärrettävä. GT, joku semmonen... 8200 GT. Mitä elämä? Noniin! Vittu sellasen vittu... Ai vittua. Mä haluan niin, mun neloslevun ihan oikeesti nyt. Jo sama. Et ikinä. Omises sun puulehet dotkes mulle. Voisko pelaa GTAV? Jos mun koneessa olisi tilaa GTAV, niin voisin kyllä pelaa GTAV. Jos sun striimi ei kestä vittu Lethal Company, no ei niin, mun pitäis legit ostaa enemmän RAMia ja... En mä kyllä tiedä, ei, mutta RAMia voi lataa netistä, trust me. Mun RAM-pistot tai jotain vittu. Mä oon myös nähnyt, mä näin tutorial, missä voi lataa ilmaisen RTX 2000. Joo! Oikeesti mä lataan oikeesti RTX 4090 niinku. Se on kyllä. Ennen mulla oli vaan 16 gigaa, nyt mulla on 2. No, se voitko just tulla selkää?
No vittu, mä yritin tulla tappaa teitä molempia. Käytä sulla, mulla on GTX 1650 Superi, jos mä väärin. Bro, mulla on vittu huonempi näytöohjaaja kuin sulla. No mulla on vähemmän ramia kuin sulla, mulla on 8, sen takia mulla lagaa välillä hamitus. Miks tässä on honeyblocki? Mitä? Vilkylläkin on 8. Mulla kyllä kelas pitäis varmaan hankkia se 16 tai vähemmän. Vilkyllähän on siinä vaan sitten sama näytöohjaaja ja sitten saman verran ramia kuin sulla. Mistä sä oot takaa? En sit perkelettiin. Mulla on varmaan oikeesti joku, virus tässä mun koneessa, sen takia tavallaan kaa välillä ihan vitusta. Mä tiiä. Paskat settingit. Tässä mulla on paskat settingit. Nyt kyllä se rammi on vähän semmonen. Tätä se kyllä enää. Kyllä se on ihan varmaan mukava. Voiko sitä oikeesti ladata netistä ilman? No ei voi. Jaha, mä sitä okei, vähän paska peli. Kuulin äsken vitsiä aiemmin tekemään. Miksi ei saisi? Kehtat. Aa, sori kautta, ei sori kautta, kun siis sori Daan. Mä ei sitä voi maksullisenakaan sieltä GT, mutta GT on hyvä. Vittu. Sain 69 GP ramia netistä, vittu tykillä on. Tykillä, joo. Hei tykki, onko sulla kentässä yhtään semmoista ramitikkoa, mitä voisit vaikka lähettää? Laitan sulle vähän postiosoitetta, niin voisit vaikka lähettää. En jaksa sitä ostaa. Se tulee vaan joku vitin paskakasa vielä. Mutta tulee joku kahden kikaan. Se tulee joku kahden kikaan. Avataan fanipostia. Niin, avataan fanipostia tai kiviä vittu niinku. Moi, tervetuloa ensimmäiseen fanipostaukseen. Tää tuntuu tykkiä tullut. Mä laitan sulle oikeen pumpun. Sieltä tulee unabomber vittu näyttää sulle, kun saatana räjähtää. Real. Ei, kato Vilkyl, tää on tullut kasa paskaa. Ai että, vittu mä oon aina vittu alun. Tuus tänne mäkedy. Vittu tää tekee. Mä nyt laitan ihan vaan. Mulla on nyt hiljaa. Ah, tappo mut, okei, okay, selvä. Mäkedy on hiljaa, jos sulle postista hevosta. No en halua mitään DDR 3, kun ihan DDR 4. Mäkenjiivsi. Vittu, että mulla lagaa. Mulla lähti heittää vittu friisauksia tuossa, mutta joo. No niin, selityksiä. DDR 7. Mä sanoin GG vittu, en mä ei mua haittaa ollenkaan. Selityksiä. Niin, muuten kautta tää on nyt ihan off-con, mä sain eilen full prestikin. Full, se eka prestikin. Oh, god damn. Mä tipput. Mä en oo jaksanut pelaa vittu nyt sitä niin paljon, siis mun piti hommaa tolle riksulle. Mä sain vittu, tossa on 4 ennen pumppua, vittu sä oot paskaa. No, XXX miekan 32 mossista, mut en mä sitten jaksanutkaan, meni moti. Joku tuli tähän mun viereen ja vittu kuoli. Älboso. Vittu se vaan tippu tohon kuolemaan. Joo vittu, tuleppa sieltä kautta. Mä en ikinä saa mun leveä nelosta tällä menolla vittu. No se on se, ei saatana mikä vittu piikki tuosta. Mä oon semmosen lunaremoton mikä vittu, missä sä oot saatanasti partikkeella, niin mä vaan paskon kaikkia FPS, jos ne yrittää fightaa. Jotka käyttää lunaria ainakin. Tohtori jos immuun harvoin. Miks mä et meni haastaa, kun menin siihen harvoin? No niin, jos minäkin immuun. Katsotaan täältä nytten vähän. Mistä mä saan se... Mistä mä saan ne artikkelit alas, koska mua vituttaa nuo artikkelit tällä hetkellä. Niin saatanasti. Siis tää myrsky luuli, että se saa mut vitu tapettu jollain teidän tuoliin. En mä tiedä niinku, et oleks toi niinku jotenkin... Tätä no, vaikka tai digriest. Missä vitussa täällä on ruokaa, bro? Nyt ei enää lakaa, kun kattoo kautta syy. Ah niin, mun pitäis ottaa ne partikkelit kokonaan pois. Mä vaan liitu tästä playtime on. Yksi päivä 7 tuntia. Tipput wants to be a friend tuli vähän tänne lunaan. En bro, on käyttänyt jo 24 tuntia tänne. Okei. Sieltä tää on tosiista. En voi sanoa, että on jotenkin kovinkin ylpeä tosta mun play-ajasta, mutta no. Mikä sun play-aika on? 1 päivä 7 tuntia. Siis tätä peliä. Rollaan vittu. Niin. Mitä? Rollaan. Siis mulla on vissiin real, missä pelkästään ton verran niinku. Missä? Siis oota, vittu. Mulla on vittu liitotaistossa 2 tuntia 45 minuuttia. Joo, mä tuun selkään, koska vittu. Kaikki menee kyllä vittu. Mulla on kokonaan vissi irkaa, paljon mulla on yhteensä. Yhteensä mulla on päivä 13 tuntia. Eli aika. Mulla on liitotaisto 4 tuntia, mutta mä oon edelleen 3 levelillä. Niin, mulla on vaan 2.45, mä oon 4 levelillä. Ja yhteensä mulla on joku 1 päivä erää, missä pelattu on vaan, koska jolloin. Ai niin, jota alkoi tää peli.
Tää on tuolla ihan paska vitsi. Mitä enää sili? Mistä vitseestä nyt? Trident tyypit. Ai vittu. On kello 4. En oo syönyt vielä tänne. Mä oon tässä sama kohta ulos lähtee. Mä heräsin vittu tossa 3:00. Mitä vittu? Heräsin joskus 2:00. Eli käytännössä 1:00, koska siirrettiin kello. Edeltävänä yönä tuli nukuttu vaan alle 4 tuntia. Sitten mä tälle. Oi vittu. Who's this? Vilkkä, en mä tätä halua haastaa, mutta... Laitatko vähän laavaa vittu siihen? Moro pitää mennä... No enpä vittu menee, kun mäkin... Niin sä kuolet, kun mä ois lyöny sua. No vittu, kun siinä olisi joku vilkkä, laittaa joku laavan siihen, niin... Aa, sä olit tulessa, mä myös nähnyt murulla. Heräsin 7:00, kun... Siviili-ihminen. Itse heräsin 11:00, eli periaatteessa 10:00, koska kelloja siirrettiin. Siirrettiinkö? Siirrettiin, tuntia eteenpäin. Eli mä heräsin käytännössä 4:00. Kyllä. Niin, toi kerran on väärässä. Joo. En osas tiennyt, että olisi sanonut kelloin sitten. Apteekki, voitko ottaa ne häkit pois? Oi vittu, on kyllä paska peli. Tää on kyllä legit oikeesti, mutta kun paska peli. Lopetan liven vasta, kun saan level 4. Jos edes silloin. Niin, jos edes silloin. Aivan, pitäis vaan uloskin lähteä, niin voisin kyllä hyvin. Mitä tämä jonnekin ulos tekemään? Vittu, kaveri tuli itse selittää mulle, kun vittu, että sä olit joskus 2 aikaa yöllä pyöräilemässä. Nyt tuu, mitä sen talat mulle? No, joo! Mä en tykkää yhtään käydä päivällä vittu jossain ulkona, kun siellä on liikaa ihmisiä. Liikaa aurinkoa, vittu. Niin, yöllä on parasta. Koska silloin kettää, silloin tarvii, silloin no rules vähän niinku. Mitä vittu? No, en mäkään mikä keskusta on toinen. Mä vittu häkään vaikka mä lenkillä kuule niinku. Ai saatana! Tiurun sairaat, eikä tykkä just näin. Otka me olis ne vitun paskat nyt heti. Ei saatana, sä olit niinku 0.1 blokkia kaukana, että mä en olis semmosia tapahtunut. Missä sä nyt oot? Mä käyn tappaa tän Pantsen täältä vittu. Mis vitus se on? Hetkinen, mä oon liukkosta vastaan. No niin, joo, tosi kiva. Joo, meppä pois! Mä oon varmaan parempi. En vitus me pois. Mä oon yhtä hiiliä. Ei vittu, 0.8. Missäs tää pantsi nyt oli? Oli joo, jossain yläpuolella. Mä kuolin sille vittu. Ei vittu. Kato, tää oli trikki. Toi oli noloa. Konnoloa. No vittu, se heitti TNT, kun mä olin vittu 2 HP tuot ylhäältä ja sitten mä kuolin vittu. Tiurti, pistit fatta tiski vittu. No moms, it's how I live. Mikä vittu on no moms, it's how I live. Ja vittu, nyt taas kyllä nykii, ei jumala. Aina kun chattiin tulee viestiä, niin nykii. Jep, no alkaa vaan nykii ihan huoli. Mitä vittua vitun Joe Father? Vittu, mistä sait tridentin? No niin, ihan paska. Joe Mama. Tätä liivat tästä. Tässä pitää kaikki tommoseen nättiin riviin tohon, me tuun tappaa teet yks kerran. Oisko mitä? Saan sen levun täyteen. Kontentti. Kontentti. Makada. Netheritti miekka. Toi on yhtään kiva. Voi vittu! Joo, vittu golden mikki. Ja sit se lentää pois ja jota vittu tappaa, mut mitä vittu. Makada. Mun tappo oli. Mä olin sille niilona, että mä vittu tapaan sut siitä joku hirveä vittu hävittäjä tulee vielä. Drive by siellä nopea 9-11. Ei juu. Noniin. Nyt on striimi varmaan. Noniin. Känsel. Noniin, nyt susta tehdään Twitterissä vittu tweet longeri. Mulla on joku pikakse. Ei silloin tarvii tulla lyömään. Miten muuten on peli voittaa? Joo, mä tykkään kun Liukkonen jahtaa muuten. Joo.
No liukkonen on vähän sellainen, vaikka saa... Mä teet nyrkillä. Se liukkonen on vähän sellainen, että se jaottaa liukkonen, että se tykkää. No, on tuosta pasut. Kuka vähän puu. Kuka vittu toi jo? Toi vähän joo. Tähän meillä ei tule ketään muuta, niin me kyllä poistuu, koska ei. Milloin sun sille outerleijeri? Ei kun onks sille? Ei sille näy olevan oikein. On sille pieni. Vittu ku... Mä en oo kyllä nähny mitään noin tyhmän näkyistä, kun sun lentäminen tossa. Ei. Antti, onko kiva kun kaikki tai... Eiks kaikki vaan juokse sua karkuun niinku? No ei, mut täällä on näitä show fatherita nää, jotka vaan targettaa kyllä. Antikas mulle nyt vähän sitten semmoista niinku... Mä voisin ottaa jonkun aseen täältä. Aseletskin sinä, sori, hei. Äijätti näitä niinku chainmail... Chestplate, onks tää vähän niinku skill issue? Onko vittu jättää chestplate? Onko? En ole käyttää enää ikinä chestplatea vittu liikin oikeesti. Et saa musta tappoa, et vittu saa minusta tappoa. Söis, söis, sun statsit vittu, sun koodia laskee vittu. Joo, niin, joo, voisko tän tulla äsken liit? No nöi. Annetaan sulle eka voitto tästä. Mulla on kyllä voitto, mä haluan vaan sitä nyt levonistaa pois. Lippi, no en mä sitä, no niin, no en saa sitä XP, kun mä sivun. Terve. Kyllä voitostakin saa jonkun verran XP. Niin saa. No mut mä olisin voinut saada tosta vähän enemmän XP, mä katsotaan ekan tappanut, sit sen jälkeen voit. Mutta tiimaus on kielletty, niin mä vaan hyppisin voidiin ja se ei tiimausta. No vittu, me tiimataan täällä. On, se on boostaamista. Ei oo. No, no sä boostasit sitä. Et saa sit tasoa. Sä boostasit just. Ymmärrät sä mitä sulla niin nyt tapahtuu. Oh no. Sitten on yks valvoja joka... Nyt se on bannable, nyt se on bannable. Oh no, nyt pelottaa. Bänni omena, bänni omena. Mikä vitu omena? No kun sä olet bannable. No voi vittu, et. Tuo oli niin vitu yksinkertainen ja paska, mut sitten niinku, että en mä tiedä miten tuo niinku sitten lähti naurattaa. En tii. Hetkinen. Ai joo. Ei. Tää on elvi. Aa, tänne on joku jättänyt kivasti tridentti. Mähän otan sen. Oliko joku? Joo, vain näin tosi kiva, että sulla on jätetty. Toivottavasti lähtee tää liukkona. Menee herri, mut... Pääsit lähtee kyllä meikä, koska ei oo enää raketteja. Ei oo enää raketteja. Ihan paska peli. Tää on legit ihan paska peli. Ihan järkyttävä oikein. Tää on yhtä paska kuin vittu. Vilkyy vessa. Oso äijää pelannut tätä joku yhden päivän. En usko, että on yhtä paska kuin vittu. No, no että vilkyy vessassa. Bängirin biisit soi, juu soi kyllä. No sä kuulet sun omia nyt. Sä sanoit niin. En mä sanon vittu. Yhtä paska kuin vittu, sen jälkeen sä sanoit, että vilkyy vessassa. No vittu, olet sä nyt viisastelemaan siinä, saatan. Joo, pompi olen tapoin viisas. Apteekki. Tarkittas. Mä oon jo puolen vittu välissä level 5, miten sä et oo vieläkään level 4? No tähän on vittu abusaa jengi vittu, mä tuun selkään vittu. No sä hittasit level 3 ennen mua. Niin, no kun täällä on nää vittu kaverit, jotka vittu pelaa vähän ehkä totista tätä peliä, koska tää on joku vittu no niin, no mä arvo mitä. Kyllä ne on munkin peleissä. Miten tätä sit pitäis pelata silleen lällysti, että oi voi, no vittu sä voit kyllä vaikka pelaa lällys, tarvit vähän hoitoosaa. Voi ei, mä kuolin. Voi hitsi, mä kuolin. Mennään uuteen peliin vaan, että sit tulee kato, tiiäks, peleistä oppii. Mä muuten enää äijän oikeesti ei saa. Liukkonen! Tää on ihan hyvin mennä väkeä poika. Millä sä oot tänne? Joo vittu, just tän takia, kaveri vittu vetää muun puoli vittu. Tuliko kauan se selkään? Tuli, koska sillä on ihan vittun moinen fetissi meihin vittu. On. No ehkä puoli. Mä tykkään niistä sun jaloista tosi paljon. Mä oon oikeesti niinku... Ai saatana. Liukkunen, ämpäät mankot 100 level. Mulla ei oo mielipidettä. Ai perkele. On.
Vittu kun nää pyytää mut jotain mielipidettä Grindaliin, vittu en oo sano. Mut bändätä jos sano mun rehellisen mielipiteen Grindaliin, vittu. Grindal on todella kiva. No se on vittu, siitä voi olla montaa mieltä. Mikä on paras, jos pelat pelannu Annukka SMP? Joo, Annukka SMP on molempari. Ehkä Bababu SMP tulee silleen aika lähellä, mut se... Aika lähellä. Sit huonoin. Joo, se ei tuu aika lähelle, kun vittu tällä alkuja SMP. Onko vielä raketteja? Onko teillä raketteja oikeesti raketteja? On. Vittu. Invade Finland! Mulla on toi ote miettiä. Invade Finland. Moi pumppu, miten menee? Tuu mä oikeesti niinku... Ei. Älä nyt ota sille chattiin yhtään mitään. Hetkonen, mä oon toisiksi isoin levu tällä hetkellä. Oi vittu. No sä oot toisiksi isoin levu koko pelis, okei. Okay. Saat aika nopea. Jep. Eriko. Mä oon vaan pro. No joo, vittu sieltä tulee joku. Luikkonen tulee selkään. Luikkonen on vittu hyvä, kun se vaan vittu luikahtaa. Paska vitsi. Joo, voi, mut voi laittaa sitä muuten. Joo, vittu mä en halua, että täällä tulee joku Kaija mun selkään. Oh, meisä siis now online. Nyt mua alkoi pelottaa. 98 kohtalainen. 100. Jännen Leovoa, joka on ihan vittu hyvä. Sinne meni. Nimeni on Heetu. Mikä? Mäki pottaa englannin. Joo, joo, joo! Vittu. Sori, mä halusin sen sun atraimisen. No mä halusin sen sun atraimisen. Nyt joku tykkä lähtelee mut hänsä. Laita sulle DM. No, no ei vittu, mä en mene kattomaan niin. Yrittänyt. Et tietenkään niihin. Ei saatan. Ai niin vittu, mulla on tää slow falling, niin mä en pääse alas. Ai vittu, tää teet tämä oikein. No niin, mutta kukas täällä on viimeisen? Katouvue. Vittu, mä nyt katoo silloin tää NCS:ssä. Ei oo alan valkea. Et tulee nyt sitä Animal Crossingia vittu. Et tulee tää vittu Neon-keskys Slenderi. Vittu Neon keskus, vittu musta tuntuu, että sekin tulee feilaa. Vittu mä oon paska pelaa. Huomattu. Huomattu, wow. Mitä sanot takaisin? Jaa. Missä on comeback? Miss comeback? Come on. Mä oon vittu alko siitä, mä sanon itteni paska. Miks mitä vittu comebackkää siitä, jos sä sanot, että mä oon paska? Vittu, nyt kyllä joku DDoS. No ku... No, niin, no, joo, oo. Mä oon vittu samaa mieltä, ei mun tarvi comebackia. Leppä nyt sieltä vittu. Moro. Ei saatana, tu tää pilkku. Pilkke, anteeksi. Voi vittu tykki. Oi paska. Kyllä tehdään tämmönen pikkunen. Lennetään vaan tänne. Ei sä et vittu jaksaa, veli. Sä et vittu lovi. Joo, kiitti, mä otin sen tapon sen. What's up? Joo! Vittu mä vihaan tätä kantaa. Mutta mulla ei oo housuja. Ei tää tuu mitään, vittu kultamiekkoja. Missä mun housut on? Missä mun housut? Kuka vittu sen heitti mulle taas? Joku tippuu hoiliin tän. Mä en ymmärrä, että miten Juusto jaksaa grindata tätä peliä niin saatanasti. Kyllä se toiselta. Okei, se heitti tohon joku 13 ENTT, että vaan lähti kaikkiaan. Et saa tappua musta. Ah, okei. Okay. Miksi lähti? Tykkäätkö ampua pumpulla? Mitä vittua? Oh,
tykki tehnyt muuten sille pumppaamassa koirin yhtään mitään. Ei vittu se koko. Saa vittu. Vittu mitä mä sanoin. Hei mä voin tulla koodaamaan sulle uuden botin tänne, let's go. Ei se onhan kuollut se eri puhelin, sen mä vittu jaksista. Hei. Mä liian nopea, mä en osu. Anteeks, mitä helvettiä? Milloin pumppu Among Usin streamissä? Toi vittu ikinä. Ei, vittu, se menee siihen, että kaikki kattoo pumppu striimistä. Vittu, tykili on varmaan sen oota-mappi, vittu. Se on tehnyt varmaan jonkun oman, se on tehnytkin toiselle, niin kuin pelimuodon, vittu. Pumppu, kun striimaa Among Usin, niin vittu siellä kaikki... Miten, kaikki vaan yhtäkkiä arvaa, että pumppu on impostor, vittu, kun kaikki kattoo striimistä. Niin. Joku tekee emergency meetingiä. Hei, musta tuntuu, että se on pumppu. Musta tuntuu, että se on pumppu. Pumppu seuraamaan suspisille, ei ikinä nähnyt sitä. Kato nyt menee hieman. En vittu, mä pelaan tässä, en mä mene kattoo. Silloin, joo vittu, mä voin kirjoittaa YouTubeen, että nouko pyöräät musiikki. Sit se tulee joku tykkilista vittu ja ensin. Ei saata, nyt pitää kyllä mennä. Mä otan täältä vähän kirjoja. Itse asiassa ei harmi kyllä ollut mitään, mutta olisin voinut tulla lyömään sua. Mulla on vähän kirjoja, haluuksä? Pumppu ei oo kattoo teidän DM:iä, koska hän ei halua käyttää aikaa turhaan. Se vihaa teitä. Oh my god. Hänellä ei ole mitään tunteita tätä kohtaa. Niinpä. Siis mä oon päässyt nyt niinku kaksi levua tässä eteenpäin, ennen kuin pumppu ei päässyt yhtäkään. Niin, no minkäköhän takia. Täällä tulee koko ajan kaverit selkään. Sori, mulla on pakko saada. Elkään, ei kai kukaan sun selkään tulis. Ei tuu vittu, ei paistapa paska saatan. Mä voisin kyllä, miksi mä vaan teen, miksi mä en valinna takaisin sen. Joo. Mä kattelinkin itekin, että oot sen nyt... Nyt on luovutin, mennä ihan vittu ihan paskapeliin muuten. Minun se striimat Skyrimi. Joo, vittu, seuraatko sä mua oikeesti niinku? No, älä oli mulle jo raketta ja mä oon joo, ei mullakaan. Mä oon kyllä susta sen tapo. Ei vittu, mä oon saanut ländää sen me osan. Niin. Triple kill! Noniin. Vittu. Onks täällä ketään mukaan? Ihan pirisistä. Kukaan ei ollut todistamassa tätä, mutta triple kill. Kautta sä näet sen tukka triple kill. Mä vaan näin sen chatissa. Niin. Kato nyt. Ei tykki, ei pysty. Ihan sama. Mä oon kiinnostunut, mä saan triple kill. Äijä hyppäs kuitenkin vaan niitä selkää sinne. Hei, tää stekkaa tuli mun kimppuun. Triple kill! Hei, ne kaikki tuli mun kimppuun. Leikki. Kato, kun apteekki toi Joe Father, Stepfather lähtee sun perään nyt. Näkö joku lyö meikää täällä. No niin, totta kai minä. Joo, no niin, ja sitten siitä nyt. Mitä sä löysit? No ei, kun tää tuli kaveri vähän selkään. Ei sua kädellä. No vittu, sattuu se silti. Mikä vittu? Älä, olet Makedu aivan huono tässä pelissä, sinun en kannata pelata tätä peliä. Vittu, nyt tälle tulee jotain ihan turvarannetta. Ei vittu. Voi vittu. Noniin. Mikähän täällä nyt alkoi soima? Nyt kyllä vittu lisää. Ei tykki tuli tänne, bändät käsi. Ei jumala. Bändät käsi, tää on sun servu vittu. Mä muteen vaan tää tuu botiin vittu. Toi tuli joku copyright paska biisi, joku paska räppäri vittu. Ei, se oli Ugin. Tuo posku räppäri, mutta en mä kuulu mitään, kun se oli niin paskalaatun. Jumalan lahava ei ole värtti. Hashtag tykkinyt hiljaa, no niinpä. Jelentin perse. Joo, täällä ei ole vittu mitään. Mora pitää mennä. Ai vittu kun nyki. Joo, yks HP. Palvelin on laatu, vittu. Hyvä biisi on, mutta... Nimeni on Makedu. Painan 300 kiloa. Pumppu, miksi sä oot yks HP? No enpä vittu tiiä. Mun ei itseasiassa ollu ees tarkoitus tappaa sotas, mut sä vaan olit vaan hitti, niin mä sanoin. Mä sanoin äsken, että mä oon yks HP, et nyt jos tänne tulee... Aijaa, no älä huoleen, mä kuulen. Sit sä vaan tulit istu seisoo siihen mun viereen, katot mua syvälle sieluun ja vittu... Sit mä vaan... Joo, syvälle suoraan sun korvaan. Jep. Korva pitissi. Hashtag tapaan sut. Noniin, tykki, noniin. Noniin, laiton uhkaus. Noniin, ensimmäinen tappo uhkaus, YouTube, että ei saa, ei saa.
Jonkun miekankin. Joo, ei tarvoi viittaa. Suojaa sua. Protect the air. Se on taas, että hakkasin nyrkillä ja meikä melkein kuolisi. Ei jumala. Missä sä liukkona oot? Mä oon sun perässä. Nyt reitti 1v1. Ei oteta. No haista paska. Tuppa takaisin. Pakuva tänne. Takaisin tulisi. Mitä vittu? Hold up! Mä sain yhdeltä saarelta melkein full... Tapetaan, no ei tapeta Joota, kun... Sä itellä mua lue vaan aluks, niin tuttu käynyt sun tekalta. Mä luulen, et sä olet liukkonen. Aha. Hei, mä haluun nuo bantsit, sori. Sit mulla on aika kuulet, missä vittu liukkonen on? Oikeesti, mulla on sitten melkein full timu. Oli hirveä kiire. Mä tuun kyllä takas, mä luvan valmisti, et sä niinku... Ei saatana. Ei vittu, mä... Ei vittu, sä oot kyllä... Mä tulin takas. Haluaisin sanoa jotain, mikä ei oli striimille kivaa. Ei vittu, sä oot pieni. Vittu, sulla on pieni. Yes! Yes, mä voitin! Urilla voitit. Onnyksommeri. Mulla oli myös legendaarinen tridenttäkin. Onnyksommeri tuli tossa aikaisemmin vaan selittää tänne jotain, että se on ostanut jotain ihmeen tohtorin domaineen ihan vittuusti. Tai jotain hyvä tuli jostain tohtorin nettisivuissa selittää tänne. Juu. Aha, okei. Okay. Vittu, mä oon paska elitropeivääpä, se on just hyvin. Onks sulla hitboxit vaan? On. Mä vaan silti osuun niihin ja se alta. Joo. Aa, ei vettinen, onks mulla? En tiedä. Mis mä hyppäsin tän? No. Oh my god, oh my god, oh my god, oikeesti, oh my god, sulle ei oo elämä, no life, no life. Ei mulla ookaan, mistä sä tiedät. En tasoja saa, toi on kyllä hyvä kysymys. Pumppu ei ainakaan vieläkään selvittänyt. En tii. No tuo mä aloin oikeesti tekee pikselvyörätsvideoit, vittu mä en jaksa enää. Tuleeks se giveaway? No ei tule, vittu. Leks. Kuka se oli? Se Krisset, joka teki niin vittu koko ajan niitä jotain pikselvyörätsvideoit. Mulle parataan kun ne kanavat, mitkä kaikki ne tilaa tosiaan vaan sen takia, että ne voi... Se oikeesti, ei oikeesti, mä annan tekeä niitä, mikä se on se boomi, vai mikä se höge ja boomi tapasi videot, missä ne vittu joka video on sille, että tykkää videosta, jos sä oot Herobrine tai jotain tällaista vittu niinku. Jää vittu, sulla on se 200, sitten mulla on full armor. Stone Axe! Ja miten vittu se 200, mutta mulla on full armor, on tää vittu. Tuppa vittu tänne, kun mun... Imeppä paskaa. Eiku aina se tekee vittu joku 10 vittun damagea tällä versiolla. Etkö saanutkaan levua vielä tosta? Eipä vittu saanut. Liukkonen vähän kompottu. Ei voit ihan tuurilla. Joo. ei ollut ku full HP. Tuppa vittu haastamaan. Joo. Joo, vittu saat nettikiusaaja. Oppa Play 13. Hei. Tunnistaako tohtorin nimen Oppa Play 13? Tunnistan kyllä. Vittu, se on täällä näin. Apteekki on bossi, niinpä. Plus 1. Vittu, toi Sydyde osaa komboa, en tykkää. Vittu, raketit, tulkaa tänne! Ei saatana, mä en saanut vieläkään niitä raketteja, voi vittu. Tuo oli vähän. Paskäne hämmätyä. Mikä ihme mainostusta tuolla sun chatissa, pitää kyllä piilottaa. Nyt pitää kyllä bännet. Bännet! Nyt pitää kyllä laittaa jäähylle. Pitää laittaa 10 sekuntia. No niin, ja sit tuli vielä nimeen mainotuskin sieltä. 10 sekunnin jäähy varmaan kyllä auttaa sitä oppimaan. Häntä ei nähä enää tällaista statista. Nyt meni. Häntä ei nähä nyt sen koon. On kovata kuin räjäyttää itse asiassa tehtävä. Okei, nyt tehtiin se tää ihmeen kuokka. Tai on mä tätä ennenkin testannut, mutta mulla ei oikein mitään parempaa asetta. Sillä kannattaa sille aika lailla. No niin, okei, mä sain 2 tappaa täällä aika nopeasti. No niin, 10 sekunnin taimaa. Mä en oisi hinnä. Miss modit? Olisiko tolle koalalle modit? Vittu, ei kun siis muteet myös, kun se... Ei, ai annetta jukiluksa pännä säkkeen. Pännä. Jäähylle 10 sekuntia vahvista. No niin. yks. Älä jaksa. Jätkällä oli vittu Timu. Lege tiimun miekka ja äijä kuussa. Mäkidu. Mulla ei ole uiska maa! Mäkidu. Ai, tää on mun uus lempiase, oi.
Kaks tappaa, olisiko nyt se levu? Ei väärin, mä en pitää. Ei varmaan tuli. Ei mä tuli! Hauskalta, saanko mäkin tehdä noin? Saat, tuli levu! Kai. Oi! Vaati kaksi levua, mutta ei saa sanoa vaan 10 peliä kahta tappaa, kun täällä on jotain kaveria. Mun suurippi tuli selkä, kun on tullut trillit. Noniin, Tute level 5. No siihen varmaan ihan vittu pitkä aikaa. Siis toi Juki laittoi tonne vaan joku, että ei, ja nyt se viesti vaan hävisi tuolta, niin... Mitä sille tapahtuu? Mä en oo tällä kertaa syyllä. Nonne. No mut se oli vaan 10 sekuntia. Se laitettiin uudestaan timeoutille, 2 kertaa. Ah, näköjään. Mä en tiedä, Steppe ei vissi vieläkään tajunnut, mutta sitten ne morit pois. Se vaan tuli joskus mun liveen, ja se ei vittu. Mä ihmettelin, miksi sä oot silloin Daanilta moneen pois, kun se teki vähän ikävästi silloin. En mä en nähnyt sitä tilannetta, niin mä en... Why Wizardi, oh my god. Tuo oli aika paha. Kak legemiä. No niin. Et sä vittu jaksa olla tossa. Onko tehdä mitään mut armoria kun päällä? On. Hyvä. Ui vitus vede. Meni, se mene pois. Pumpututko tupeakon entu? Miten sä varmaan sieltä kun on vardin? Joo, mä en saa. Vuoden jäävä sun. Oh my god, mä tapoin pop-up-liin. Kuka se on? Uutio pelaa. Okei. Okay. Ilman kun se olikin niin poska. Wow! Mä tottuu pekoni, mutta kyllä nähdään ensi vuonna Roni back vastaan Niko ja Santtu ottelus. Vittu meikä kyllä delaa nyt. Mun aimi, ja tää ei mennyt edes. Meikä räjähtää, no niin, voi jumalauta. Se oli siinä. Vittu, tää on paskapeli. Mä lopetan tän pitkin paska oikeesti. Mis vihu? Huomenna taas, hei, tuutteko pelaa vähän Liinutaistoon. Sit mä vittu suutun taas. Eikö mä menen Speed Prisoniin vähän tappaan jääbiin? Se on paljon kivempi peli, mutta... Speed Prisoniin. Niin, siinä pystyy tähän siviili. Se on melkein kuin siviilisaatio. Niin. Se on. Laks kukaan enää tyrmää nykyään? En mä ainakaan. Paitsi, no en mä tiedä, yksi ihminen, kenen mä tiedän, että kuka sitä pelaa, on se Citra, mutta en mä tiedä niinku. Niin, se kyllä pelaa. Aaden ja Neltsu pelaa edes silloin tänne. Onks Neltsu nyt se, ketä me silloin tohtorin kanssa silloin jahattiin siellä? Ei, se on se, kun nyt puhutaan eri. Aa, okei. Neltsu on tää siis niinku tää Realmin media. Aa, okei. Joku Gutias olisi joku tyyppi, sit vittu meidän suututtiin. Tää on trollatti vasta se. Hei, mä saan tason 5, let's go. Mä saan tason 5. Ennen pumppuaa. No vittu, oikeesti. Hetkinen. Mä en ymmärrä, miten sulla voi kestää niin kauan saasta. No vittu, meneehän tässä nyt perkele aikaa, kun täällä on jotain vitun. Missä sitä vika kaveri? Tossa. Saanko pumppu ekan oman voiton? Vittu, mulla on niin täällä vito. Mä en tää ei mitään mikään. Eikä homo, onks tää oikein tässä? Ne oli 5 tappoa ja voittu, Nesko, vitsi mä oon oikeesti hyvä. Tää oli varmaan voi näytä. Siellä ei ollu yhtään hyvää pelaajaa siellä vittu koko pelissä, niin sen takia. Mutta jos huijotan niin unsu, mä en mä huija, mä oikeesti Ronny Backin tiimissä ensi vuonna. Mä oon oikea laita hyökkäi. Me tehtiin diili toissa päivä. Mä oon joukkoja sä menet. Mä menen Ronny Backin joukkoja. Ui vittu! Hyvä. Eli sussi. Koska Niko ja Satun tiimi on ihan paskaa. No niillä on kääri. No joo, mutta vittu. Tän on oli kääriä, mutta... Mä en halua, kun tulee maaliin, siellä alkaa soimaan joku vittu vihreetä valoa. Ohasat ihan vittu munkin. Ohasat ihan vittu. Joo, vittu, no, sulla on legemiekka, mutta olisit kuolla! Kiitos, Mani. Oltiin Tupekonissa, niin mä oon menti jonnekin Niko ja Santu jonkun DJ-keikalla. Kun me pystytään lapsiin sinne ottaa laulaa niiden kanssa, niin vittu, kun siellä oli joku muks, joka ei vittu osannut sanoa yhtä, se vaan oli jotain hyräilissä. Sit se yks muksu osas ne vitun sanat täydellisesti. Joo, se poika siinä ihan alussa. Oliko se joku K-Y-L-L-Ä? Pappa play. Ui vittu, mitä mä tipuin?
Hei, mulla on kohta level 5. Aksella. Okei. Okay. Mikä se on seikko? Mä en ikinä käyttää. O-mälli. Minä olen kivimiekkaa tuossa nyt timanttiakseen. Tyt. Ui hitto vielä. Pitää sanoa, että pelaanko vielä vai... Vai nyt pitää lähteä? 12 rakettia. No se on jonkin verran vielä. No niin, nyt on alkoi helvetin monen lagi. Totta kai. Uppu et lopeta vielä. Sun pitää striimin saada, kun mä saan hittaa 100 level. Ei jumalauta. Kävis mä kyllä ihan hetken vielä pelaa. Ei oteta omeeseen tänne, se on muuten. Voi vittu. Se äijä on muuten. Äijä on yks mutte. Pääs mitä sieltä mä lopetan liveä, mutta jatkan pelaamista, koska... Vittu, mä oon jo puoli välissä level 6. No, sitten tätä mun kukaan ei voi... No ihan sama. Ai mitä, kukaan ei voi mitä? Ei mitään. No vittu, kyllähän joku nyt näkee, että sä saat sen 100 levuun. Ei nää. Mikä levu sä oot? 99. Okei. Jätkä on toka, joka saa level 100. Jee, mitä on historiallinen hetki. Tässä joku palkinnon sit. No. Mä veikkaan, että siitä jossain kohtaa on mahdollisuus saada joku saavutus, että sä oot jotain, mä saan kunnia ja mamman. Saavutus, että nimi joku hikiseppo. Mitä? Tai joku, että no life. No rules. No rules. Jos vedede me muualle. Eiku, eiku joo. Tappanut mut vähän liian monta kertaa. Siis oikeesti tulkaa Skywars takaisin. Ihan paska peli. No vittu, tuli viits. Ai ei! Joo, kiva, sulla joku tekee miekka. Ei oo miekka. Tää on superkuokka. Oi jumala, hei, sähän annat sen mulle. No tuu tänne nyt hakee. No, kolmella HP:llä ja kulta miekka. Mä oon tuomassa sitten sulle tässä koko ajan. Tuu nyt tänne sieltä. Okei. Mä tuon sen. Kato. Oi. Joo, jos Vidu tuli tappaa, mut hei, tosi kiva. Ja sit mä otan sen takaa, sit mä tapaan sen sille. Tai sit mä kuolen sille, voi vittu. Ei näin. Mun plääni oli, että mä annan sen sulle, sit mä hakkaan sit nyrkillä, mutta ei oikein toimi. Oit varmaan saanut, mutta tuli joku 3 HP. Niin... No niin, sen tekee just, kun sä olet niin lavin. Mut sit se ei oikein toiminut, kun syyden ettei, että tuli 99. Kuinka kauan vielä tulee sattaa tai niinku sinä? En mä muista, olisiko olla puolen väli XP vaan. No, okay. Niin kelaa, että äijä saanut varmaan liveen aikana joku 7 leveliä, vittu. Joo, tossa on tridentti, meikä vois kyllä ottaa sen. Kiitos, hei. Mitä sä osuit tosta? Äijä häkki. Hitbox. Oo, vittu, ei näin. Kyllä mulki hitboxit on päällä, mut sähän olit ihan sairaan kaukaan meistä. Ei, no. Olit. Sen mä oon huomannut liukkana, sulla pitää otetaan niin lagaa. Oo, ei kyllä se. No ainakin silloin, kun mä vedin sua vastaan, niin äijä vittu vetin. Moi! Sen, joo, moi! Hei, kiva kun tulit. Lakannut kyllä silleen. Ole hyvä! Hei, legendaarinen soo. Vittu, Sirpan. Mä muistan, kun mä... otin pelaan, niin silloin lakas. Noni! Mä oon sen vaineissa jumissa, vittu. Hei, nyt epeetti. Mikä epeetti? Herran jesta sä, sulla on toi Dynamic Fobi, niin kun sulla on toi Speedi, okay. Niin on jossain toisessa universumissa, kun katon taas sun striimiä nyt on. Onks muut täällä silleen, niillä on Dynamic Fobi päällä vai ei? Ei täällä ei oo päällä. Okei. Todistan täällä tiimaamista. Konkku. Mitä? Mut se on täällä.
Heitä bännit. Siis, vai, siis sä oot täällä pelissä, vittu. No, heitäpä sille tänne. Niin. Tänne. No vittu sinä olet, okei. Okay, mä lähden pois. On Joe Farmer. Oh my god. Joo, mä tapaan itteeni täällä aktiivisesti, no niin. Voi hitti, kun sä oot niin aktiivinen tässä peleissä, kun tapaat itteestä. Tohon osu. En muuten osu. Se kuuluu. Mä vihittää. Joe Father! Vittu se vaan lentää tänne nytkin voidiin, vittu okei. Se on kolmas pelaaja. Tuo. Niin mä kyllä haluan tuon. Sitten töllinen. Oi paska kaat! Ai vittu. Ohoho, sain ton ilmasta. Ai per... Joo hei, oli muuten vitun hyvä idälentä tän. Oisko... Oos. On vähän kusinen tilanne. Please, miksi täällä ei voi olla yhden yhtäkään tuon rakettia? Mä oon vähän kuseessa. Tuppa tänne. Katsottu ampuu mua ihan bovilla, niin... Raid Dragon. Malautta, se on legenda aihe. Hepa. Joo, mä oon täällä kuolle. Alla mun vittu. Mä ei ole armoria, mä hakkaan sun netteraid miekalla, niin voitko vittu kuolla? Tää konkku nyt ei tajua, että mä oon jumissa täällä kotkan alla, kun mulla ei raketteja, niin se fightii mulle. No nyt se löys meikä. Hei. Olisiko yksi peli enää, kaksi peliä enää maks, niin tulee Sallellekin. Sitten mäkin voin lopettaa. Yes. Yes. Täällä on pappa play 13. Se kuukio pelaa. Ui. Se possu. Kaikki vaan laittaa jotain TNT:tä, ei se tee mitään. Niin se teillekin paskaa kaada makea, mä en ymmärrä, että miksi jengi tekee sitä. Niin, tai sitten voit muutenkin vaan mennä 20 metriä taaemmas, niin se ei tee yhtään napakea. Tää karttaa työ vihaatte ylivoimaisesti. Viidakko. Jakko. Kyllä mä sanon, että tää Oomisesin kartta ihan pääs. No, tää on mullekin oikeesti myös ihan paska. Viidakko ja no... Tää on kolmanneksi paskin myös. Joo, niin mäkin ehkä sanon siinä. Joo, vittu persee! Tun persee! Mun on pakko saada satoliivu. Niin on. Haluut sä niinku sinne ulos vittu lenkille? No vittu totta munas, mutta vittu mä voisin vaan mennä sen, kun sä oot tää pitää nyt. Niin mitä nopeammin mä sut tapaan, niin sitä nopeammin saa. Ei, sä voit tappaa joku muu. Joo, no niin, sieltä. Vittu onneksi olko. Oli pumppu lopeta striimin. En. Ohoho, haastat. Voitko hommaa 200 levu? Juu, sehän käy tosta noin vaan. Kyllä. Se on homma eikä mikään. Pelaat vaan joku pari päivää ihan niinki, oi perse. Joo, vittu tää äijä jahtaa mua, ei saatana. Miks muuten Oumeisessa on tuolla valkoisessa huoneessa? Tai niin... Mä en päästä sitä. Oi vittu. Joo. Kukas olisi tämän Shiman, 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 Shiman